nyt aletaan lähestyä sitten sitä ensimmäistä kliimaksia, kun kiekko putoaa jäähän ensimmäistä kertaa tässä ottelussa. Koko Jokipojat Nestistaista. Neljäs ottelu näiden joukkueiden välillä tällä kaudella. Jokipojat voittaa ensimmäisen aloituksen ja riemu repeää joensuulaisjoukkueen vaihtoaitiossa saman tien. Heikkinen, mutta Heikkiseltä taklataan kiekko huolella pois ja nyt irtapala jää Rajalalle ja Rajala laukoo, mutta Edelman torjuu. Mutta kiekko päätyy Hardovalle. Hardova nyt kuitenkin hölmöilee siniviivan päällä ja luoja kiitos, siellä on Kauppila auttamassa. Nyt Hämäläinen riistää kiekon alemmalta mieheltä. Hämäläinen nostaa hivenen yli maalin. Siinä oli sitten seuraava todellinen tuhannen taalan paikka KK:lla, mutta Heiva Vilkkoits yksi näistä monista latvialaisyökkäjistä. Siellä on nyt aivan liikaa miestä vapaana KK maalilla, mutta Kristian Järvinen torjuu ja kestää. Siinä kultakypäräjän Mikaeli Uutilan. Jyrkkiöt hyvin maalilla, mutta Hämäläistä kohdellaan. Siinä kautta on Juutilainen todellinen, todella hyvä maalipaikka, mutta Juutilainen laukoo ohi kiekosta. Siinä oli Jyrkkiöltä oivallinen. Oikeaan aikaan. Ja Laakso. Niukin naukin kestää tilanteen. Nyt on kiekko pelattavissa. Siellä maalin edustalla painiksi menee, mutta Jokipojat kestää. Kauppila pyörii. Maalin takaa Jyr löytää Juutilaisen maalin edustalta ja siinä oli Juutilainen todella hyvällä paikalla, todella hyvä maalipaikka, mutta ei. Edelman kestää, Jyrkkiö laukoo ja laukoo maali, Jesse Jyrkkiö siirtää KK:n 1-0 johtoon tässä ottelussa. Puolustaja Jesse Jyrkkiö, viivaveto helähtää sinne yläkulmaan, ohittaa Jokipoikien maalivahti Mikael Edelmanin ja siirtää KK:n 1-0 johtoon tässä ottelussa. Se oli tärkeä avausmaali. 30 minuuttia ehdittiin maaleitta pelata tätä taistelua, mutta nyt sitten helähtää Edelman. Aloituksella jatketaan Edelmanin. Vehket on saatu paikattua ja Lippojoki laukoo viivalta. Irtokiekko siinä Teemu Talberg koittaa rystyllä kääntää, hyvin kääntää, mutta Edelman torjuu. Sitten mennään Västilä nostaa. Okei, keskeltä Tuomista. Ei löydä oikeaa osoitetta. Karvaarakaan ei siihen ehdi, mutta nyt Tuominen löytää Karvaaran. Karvaara toiselta puolelta Teemu Talberg on hivenen. Liian huolimaton ja Mikael Edelman kestää kuin ihmeen kaupalla. Siinä aivan loistavasti rakennettu tilanne kakkosketjulta. Tuominen Karevaaralle ja Karevaaran löysi vielä vasemmalta puolelta. Hakee viivasta Hardovaa, mutta kiekko ja aivan puolitiehen koko. Tuominen ottaa kuitenkin kiekko takaisin itselleen ja Joona Karevaara laukoo siitä saman tien. KK 2-0 johtoon Henri Tuomiselta, aivan loistava vaihto jälleen kerran. Mies siinä menetti hetkeksi kiekon, ottaa sen takaisin itselleen pielivälineen Joona Karevaaralle ja Karevaara upottaa kiekon toista kertaa uunin tässä ottelussa. Entinen Jokipoikien hyökkääjä, nykyinen KK-mies Joona Karevaara rankaisee entistä seuransa jälleen kerran. Mies on pikkuhiljaa löytämässä oikeaa virettä, ei iski edellisen maalin juuri edellisessä ottelussa Sapkoa vastaan ja nyt he lähtää jälleen. 2 minuuttia 42 sekuntia varsinaista peliaikaa jäljellä siitä. KK:lla nyt sitten lähes 2 minuuttia 2 miehen ylivoimaa ja kyllähän tämä peli alkaa taputeltu olla. Ihan ei vielä kaikki ahenkseleita avata, sillä muistetaan se Sapko-peli, jossa KK pääsi tekemään 2 miehen alivoimalla maalin, kun karkasi läpiajoon. Ja tässähän se tulee. Jokipojat karkaa 2 miehen alivoimalla läpiajoon ja tekee maalin. Sami Blomqvist upottaa pelin 2-1 2 miehen alivoimalla. 2 miehen alivoimalla. Sami Blomqvist karkaa läpi ja juuri kun pääsin muistelemasta sitä edellistä kotiottelua, jossa koko Jari Kauppila kolmannessa ääressä karkasi 2 miehen alivoimalla läpi ajoa ja nyt sitten tekee samanlaisen tempun Jokipojat. Voi hyvänen aika, eikö tästä nyt ole mitään opittu? Eipä siinä menetetty muuta kuin tosiaan Kristian Järvisen nollapeli. 2-1 lopputuloksella KK korjaa 3 pistettä tästä ottelusta ja saa vuoden käyntiin positiivisissa merkeissä. Seuraava kotiottelu Kouvolan jäähallissa pelataan ensi viikon lauantaina, jolloin vastustajaksi saapuu Vaasan Sport liigajoukkue. Näin voidaan kai jo pikkuhiljaa sanoa, asiahan on kabineteissa päätetty, vai onko sittenkään, enpä ota sen enempää kantaa. Samassa silloin pelataan myös mielenkiintoinen esiottelu, vanha KK vastaan vanha Sport, ja illallan huipennuksena sitten kello 18.00 tuo KK Sport, varsinainen mestiskamppailu. Tällainen matsi tällä kertaa, viihdyttävä, tasainen ja kaikin puolin jännittävä kamppailu, joka päättyy kotivoittoon. Vedetään homma pakettiin, toivotetaan Mestis TV:n katselijat tervetulleeksi mukaan taas ensi viikon lauantaina 11. tammikuuta, silloin KK ja Vaasan Sport vastakkain.